Niin, ne on sarjassa näitä tarinoita vuosien varrelta. Miksi näin ja miksi näin tapahtuu, mutta asiahan on aivan selkeä, että miksi tämän poliisin olisi pitänyt meidät pistää siinä autoon. Ehkä se johtuu siinä, siis toinen oli ratsupoliisi ja kyllä niillä oli Maijakin siinä sitten mukana, että sen puoleen autoon kyllä. Että ei ihan hepaselkään kahta ihmistä, taikka kolme ihmistä tai neljä ihmistä, ei sentään. Niin kyllä, ehkä olisi kannattanut sen katella vähän ympärilleen tarkemmin, kun meidänkin seurueesta yksi oli sen verran kännissä, että se niin ensiksi se tanssi sateenvarjon kanssa siellä, kun siellä yritettiin maailman suurinta letkajenkkaa siellä lavalla. Ihan oikeasti tanssii letkajenkkaa letkistä, niin tämä tanssii siellä sateenvarjon kanssa. Sitten se yritti asettautua katsomaan, mutta ops, keikkaa, se tippui muutaman metrin siitä sinne maahan. No ei se varmaan tippunut kuin puolesta toista metristä, mutta kumminkin selälleen sinne maahan sen sateenvarjon kanssa. Ja sitten se halaili sitä siellä pikkasen aikaa. Ja sitten me jossain vaiheessa alettiin kolua siitä sinne paikkaan, missä meidän piti sitten olla yötä. Niin jo viimeistään siinä kohtaa olisi pitänyt pysäyttää, kun me mentiin ihan ratsupoliisin vierestä kumminkin. Ja se näkee, että noin on aivan semmoisessa kunnossa, että voisi vaikka ikään kuin pidättää. Sä lopetat nyt mun pistelyn ihan oikeesti. Mua ei pistellä. Tulee hirveitä reikiä. Niin, kun toiset menee hevosen turvan edestä kännis, kun käki ja rupeaa sitä sinä sitten läpyttelee, niin ehkä poliisin olisi pitänyt reagoida. Ja sitten kun ei pysytä tiellä, ettei ei kaistat ihan riittänyt kuitenkaan kauheasti. No onneksi siellä ei ollut liikennettä pahasti siihen aikaan kuitenkaan. Et sellaista. Pahennusta herätettiin. Kuitenkin, kun siellä toi haitariporukka on nyt kuitenkin semmoista, no ei ne nyt vanhoja kaikki ole, että onhan siellä nuorempakin väkeä, mutta kyllä ne nyt semmoista tuppaa ole ikämies naissakki, että sen puoleen saatettiin herättää pahennusta. Ei se mitään. Aina välillä pitää sitäkin herättää, että olisi kansalla jotakin kattelemista, eikä ne olisi niin tylsää kuitenkin. Joo, tää oli se samainen, tää samainen seurue, niin tää klassinen Stiikalla auton kanssa juttu. Että kyllä nämä osaa keksiä kaikenlaisia mielenkiintoisia juttuja. Että täällä maallahan se nyt vielä onnistui ihan suhteellisen siististi ja kivasti, että laitettiin rattipulkka tonne auton perään, hinausköyte ja sitten sillä sitten paikasta toiseen. Niin, mutta siinä vaiheessa se alkoi herättää pikkasen huomiota ja hilpeyttä. Eikä niinkään hilpeyttäkään, vaan paheksuntaa, kun se tapahtui Helsingissä, kun sitten siihen laitettiinkin siihen auton perään Stiika ja sillä ajeltiin sitten ympäri katuja siellä pitkiä poikia. Sitten kuis ollakaan, sille sattui se hinausköysi olla semmoista venyvää mallia, että sitten kun piti sitten niin kuin kääntyä vauhdissa pihaan sen Stiikan kanssa, että auto menee jaumme, sitten Stiika tulee kivasti näin kanssa, mutta eipä se oikein onnistunutkaan, kun se kyllä sitten niin kuin kääntyi perässä, joo, mutta sillä sitten tulikin törmättyä niin pihassa olevaan toiseen autoon. Minä en kyllä törmännyt, mutta pojat. Ja eihän siitä mitään hyvää jälkeä tullut, kun se sattui just se jumittu sinne auton alle se Stiika. Ja sitten tietenkin siitä toisesta autosta, niin, tai siis autosta hajosi pakoputki siinä kohtaa. Että kalliiksi tuli sekin ajelu sitten ihan huvin vuoksi vaan. Puhumattakaan siitä, että minkälaiset rapsut siitä olisi saattanut sitten tulla, jos olisi joku sattunut oikeasti kytät näkee sen tapauksen, koska kuitenkaan ei periaatteessa kaiket autotiellä saa ajaa tämmöisellä Stiikalla ja autolla yhtä aikaa. Koska siihen aikaan ei edes saanut olla mitään mönkijöitä tiellä. Nykyisinhän ne on sentään sallittu kuitenkin jo. Että tällaista. Kyllä sitä kaikkea sattuu. Sattuu ja tapahtuu. Ja sille mitään voi. Pieniähän nämä oikeasti on.